Tänään puhutaan, sen kun on puhuttu ulkopoliittisista teemoista merkittävästi, niin puhutaan vähän myös niistä itse niistä presidentin vaaleista, eli millaisessa tilanteessa ensi vuonna valittava uusi presidentti aloittaa kautensa, millaisten valintojen eteen hän tulee päätymään, millaisia taitoja vaaditaan ja miten nämä nyt asetetut ehdokkaat asemoituu näissä eri teemoissa. Täällä kanssani keskustelemassa on kolme Helsingin yliopiston tutkijaa, yliopistotutkija Jenni Karimäki, tervetuloa, hyvää iltaa. Akatemiatutkija Timo Miettinen, Tervetuloa. Kiitos. Ja yliopistotutkija Johanna Vuorelma, tervetuloa. Kiitos. Minä olen Helsingin Sanomien politiikan toimittaja Robert Sundman ja mulla on ilo juontaa tämä keskustelu. Eli aloitetaan näistä vaaliasetelmista, koska mä tiedän, että sen lisäksi, että te olette kaikki tutkijoita, niin te olette myös erinomaisia politiikan analysaattoreita ja kommentaattoreita. Siksi mä pyytäisin teiltä aluksi vähän semmoista tilannearviota. Vaaleihin voidaan laskea jo viikkoja. Ehdokkaathan alkaa olla nyt selvillä. Just tuossa laskeskeltiin, että yhdeksän ehdokasta tänään kuultiin, että, että Vaavo Väyrynen ja Saara uhtasaari eivät saaneet vaadittua määrää kannattajakortteja kokoon. Eli heitä ei nähdä presidentin vaalitenteissä eikä vaalikentillä ainakaan enää tämän kannattajakorttivaiheen jälkeen. Vaalitentejäkin järjestetään nyt jo joka viikko. Niin mikä on tämmöinen pika-analyysinne vaaliasetelmista? Kuka haluaa aloittaa? No mä voin vaikka aloittaa. No, Olen sitä syvasti heti juontajan vierestä. Mä ehkä vielä odottelen, että, että saadaanko me tähän semmoinen Jutta Urpilainen ilmiö. Että sitähän tässä niin hänen ehdokkaaksi asettumisensa meni aika myöhään. Ja se varmasti, jotta, jotta, se kampanja lähtisi oikein lentoon, niin, sitä tässä tietysti se tarvitsisi. Ja sitä ihan mielenkiinnolla odotan, että, että nähdäänkö sellainen ja mihin, mihin, hänen kannatuksensa tässä nyt lähtee. Se olisi semmoinen niin kuin selkeä jotenkin vähän niin kuin muutos. Niin. Muutenhan tässä on, on aika semmoinen jotenkin, ainakin toistaiseksi ollut aika semmoinen tasaisen, oloinen tuntuma tähän mennessä. Niin, mä tartun tähän nyt saman tien ennen niin kuin mä kysyn muiden kommentteja, koska tähän on semmoinen, mistä demarit taustakeskusteluissa ovat toivoneet sitä, että kun Tarja Halonen ilmiö oli silloin ja hänkin lähti, he niinku, ovat toistaneet tätä koko syksyn mittaan, että hänkin lähti myöhään ehdolle ja pystyi voittamaan vaalit, niin mi mitä se tavallaan, en mä tiedä oletko väärä ihminen kysyä että mutta mitä se vaatisi, että tulisi tämmöinen ilmiö, tulisi tämmöinen käännekohta? No mun mielestä näissä tota, presidentinvaalit on aina vähän semmoiset vaalit, että niissä niin kun, tuijotellaan tietyssä mielessä vähän semmoisen niin peruutuspeili. Ne. Eli ehdokkaita kampanjoidaan heidän niin kun, tavallaan menneillä saavutuksillaan ja johtuen siitä, että se... Niin kun, mm, valtaoikeudet on aika kapeet, mm. niistä ollaan aika samaa mieltä, niin, niin semmoista jotenkin niin kuin tulevaisuuteen katsovaa, erottautuvaa substanssikeskustelua käydään aika vähän. Mm. Niin, niin se, että sitten tästä, tästä joukosta voi erottua, niin se sit vaatii semmoisen ilmiön, ja mä en ehkä ole se spin-doktor, sanoa, että millä se ilmiö luodaan, mutta tota, se, se varmaan niin kuin kaikkien osalta on tavallaan se, mitä kukaan ei vielä voi olla varma, että mm. mihin se oma kannatus riittää sitten vaaliiltana ja Kaikki varmaan tavoittelee vielä tähän viime viikoille semmoista jotain uutta nostetta. Mm. Mm. No, analyysejä vaaliasetelmista, Timo, Johanna. No ehkä Ehkä mun, mun ajatus on se, että kun näihin vaaleihin lähdettiin vielä muutama kuukausi sitten, niin ää, se tilannehan oli huomattavasti tasaisempi. Ja, ja nythän me ollaan enemmän menty kohti tilannetta, jossa meillä on selkeästi kaksi kärkiehdokasta, jotka erottuu muu, muista. Ja, ja uskon, että tämä tilanne pikemminkin tulee voimistumaan kuin heikkenemään, kun mennään sitten tätä varsinaista vaalipäivää kohti. Eli kaksi ehdokasta tulee ää, erottumaan ää, muista yksinkertaisesti siksi, että Tämä taktinen äänestäminen tavallaan suosii tämän tyyppistä asetelmaa, jossa, jossa sitten yritetään kuitenkin nostaa ää, joku ehdokas sinne toiselle kierrokselle. Ää, nyt meillä on niin vastakkain Jukka Jalosen Suomi ja Cheekin Suomi ja sen, sen välillä tota, ää, ainakin nyt näytetään tekevän, tekevän valintaa. ja, ja ää, Ei voi muuta kuin toivottaa onnea Suomen kanssa. No niin. No mä jatkaa tästä Timo. On pitäisi tulla otsikkotoimittajaksi, tuo tosi hyvä. kyllä, kyllä, tuo oli ytimäkäs kiteytys. Mä jatkan tästä kahden kärjessä. Se tosiaan on niin, että meillä hyvin selkeästi asettuu, asettuu näissä vaaleissa se kamppailu sinne, sinne, kahden, kahden ehdokkaan välille. Ja, ja heidän kohdallaan, jos analysoidaan vähän, että minkälaista ideologista linjaa he, he edustavat, niin meillähän on siellä kärjessä kaksi liberaalia ehdokasta. Et siinä mielessä se aikaisempi asetelma, jossa, jossa, Haavisto ja sitten Niinistö, he edustivat sillä tavalla, siinä selkeämmin erottu tällainen liberaali konservatiivi ja sinne tuli nimenomaan tämä tällainen lyöttäytyminen, leiriytyminen tämän akselin ympärille. Mutta sitten se, mikä heitä tietenkin erottaa, niin, niin se löytyy enemmän sit sieltä vasemmisto-oikeisto-akselilta, että et Haavisto on, on aikaisemmissa ideologisissa kartoissa asettunut enemmän sinne vasemmalle ja sitten taas Tub kokoomuksen ehdokkaana on, ehdokkaana on, on oikeistolainen ehdokas. Eli sieltä löytyy taas sitä sellaista erottavaa tekijää Stubin ja, ja Haaviston Välille. Mutta jos katsotaan ihan sellaisia yksittäisiä asiakysymyksiä, niin kyllähän siellä on aika vaikeaa löytää eroja heidän, heidän välillään. Ja voidaan vähän puhua tästä, että millä tavalla niitä eroja, eroja sitten voidaan löytää sitten tässä myöhemmin keskustelussa. Mutta se on varmasti äänestäjän ja kansalaisen kannalta ehkä se kaikkein vaikein asia näissä vaaleissa, että jos haluaa nimenomaan asiakysymysten näkökulmasta puntaroida näitä ehdokkaita, niin ne erot ovat aika pieniä. Mm. No, tässä on nyt puhuttu näistä kärkiehdokkaista, siis tuoreimmassa HSN kannatuskyselyssä Stub 24, Haavisto 20 ja sitten muut tulee perästä halla -Aho ja Reen 10, Andersson ja Urpilainen 7, Aaltola 5. Teillä tuntuu olevan aika selkeä niin kuin näkemys siitä, tai ainakin Timo mietti siellä Johanna Vuorelmalla, että nämä toisen kierroksen ehdokkaat on melkeinpä selvillä, niin voi, voisiko siis jokin muuttaa vielä sitä, että ketkä menevät toiselle kierrokselle vai käykö meillä niin, että oikeastaan jo tässä ensimmä ensimmäisestä kierrosta edeltävissä vaikka vaalikeskusteluissa ja muissa pelataan jo käytännössä sen toisen kierroksen niin kuin, että se on selviö ja... Ja jotenkin pelataan jo niin kuin sille. Vai ajatteletteko, että joku voi vielä muuttua? No mä ajattelen, että, että siellä on oikeastaan kolme tekijää, jotka voi muuttaa sen asetelman. Ensimmäinen on se, että nousee joku sellainen ajankohtainen tapahtuma, johon ehdokkaat joutuvat ottamaan kantaan. Mehän eletään hyvin jännitteisessä, hyvin herkässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa, ja se on hyvin mahdollista, että ennen vaaleja nousee vielä joku sellainen yksittäinen poliittinen tapahtuma, johon sitten ehdokkaalta pyydetään kommentteja ja siinä kohtaa sitten joku ehdokkaista äh, erottuu muista, joko, joko sitten hänen kannaltaan hyvällä tai sitten huonolla tavalla. Ja, ja sellaisessa tilanteessa, kun tulee joku yllättävä poliittinen tilanne, niin siinä usein ehdolla, ehdokkaalla on se riski, että siellä tulee sanottua jotain, mikä, mikä ei... Ei siihen tilanteeseen ole, ole ollut oikea arvio tai, tai oikea analyysi. Ja näitä on tällaisia tilanteita nähty aikaisemmin poliitikkojen kohdalla. Eli liian nopeasti hypätään tekemään johtopäätöksiä. No sitten toinen asia on se, että nyt tietenkin tässä kaikki poliittiset vastustajat pyrkii varmasti kovaa vauhtia kaivomaan jotain yllätyksiä hmm. sieltä, sieltä ehdokkaiden taustalta, ja on hyvin mahdollista, että jotain sellaisia paljastuksia tulee tässä viimeisten viikkojen aikana, joka sitten kääntää, kääntää kannattajien ajattelun. Meillähän on se tilanne Suomessa, että presidentinvaaleissa on hyvin paljon liikkuvia äänestäjiä, Et siinä mielessä se sitoutuminen näihin, näihin ehdokkaisiin ei ole kovin, kovin tiukkaa. Meillä on tietty määrä toki sitoutuneita äänestäjiä, mutta on valtava määrä kansalaisia, jotka edelleen, edelleen, ovat valmiita asettumaan toisen ehdokkaan taustalle. Ja sitten kolmas tekijä liittyy näihin vaalikeskusteluihin ja vaalitentteihin. Että kyllähän niissä voi tulla eroja ehdokkaiden välille, että sitten yksi onnistuu, toinen epäonnistuu, yksi jää enemmän varjoon, ei ei pysty ehkä artikuloimaan sit riittävän uskottavalla tavalla näissä tenteissä. Ja sehän on sellainen vertailuasetelma, että kun siellä, on, siellä ovat ehdokkaat rinnakkain, niin se vertailu on helpompaa tehdä kuin niin, että tarkastelee ehdokkaita yksitellen. Mä ehkä voisin niin. tarttua tähän ö, tenttinäkökulmaan niin kuin vielä siitä, että nyt niin kuin Robert sanoi, että yhdeksän ehdokasta, eli heitä on joka tapauksessa aika paljon näissä tenteissä ja siinä se niin kun aika, mikä yksittäiselle ehdokkaalle jää, on aika pieni, varsinkin tässä ensimmäisellä kierroksella, niin, niin siinä just tämmöisen yllättävän, et, et onnistutko sitten käyttämään sen oman 5-6 minuuttiasi jossain kohdassa niin yhteensä niin kaikista optimaalisimmalla tavalla. Niin, niin, se on, niin kun, ja siinähän puhutaan paljon semmoisista niin tavallaan persoonallisista henkilökohtaisista ominaisuuksista, jotka nyt ei välttämättä liity niin kun, politiikan substanssiin mm. tai mihinkään tämmöiseen, vaan siihen, että oletko sinä niin kun, hyvä sellaisissa tilanteissa. Ehkä semmoinen, minkä vielä tähän asetelmaan voisi tuoda, on se, että kaikissa ä, suoran kansanvaalin presidentinvaaleissa. Meillä se toisen kierroksen valinta on asettunut keskusta oikeista ja keskusta vasemmiston välillä. Ja ei ole, on ehkä, tai sanotaanko näin päin, että on ehkä täysin perusteltua olettaa, että niin tulee tapahtumaan myös tällä kerralla. Se, että, että tota, ketkä sitten nämä ehdokkaat, tällä hetkellä Alexander Stubb näyttää olevan hyvin vahvasti keskusta oikeiston ehdokkaana, Pekka Haavisto tällä hetkellä siinä keskusta vasemmiston ehdokkaaksi sitten, mutta että, että siinä tavallaan, että ehkä tätä kilpailua käydään myös sitä toista kierrosta silmällä pitäen tavallaan näiden, niin sanotusti jos voidaan sanoa niin kuin leirien sisällä, mm. että kuka nousee sitten niin kuin kummankin puolen edustajaksi sitten sille toiselle kierrokselle, jossa sitten se niin kuin lopullinen valinta tehdään. Mm. Niin ehkä... Jos ajatellaan niin kuin tämän, tämän vuoden näitä toisia isoja vaaleja, eli eduskuntavaaleja, niin siinähän me nähtiin, että Suomen poliittinen kenttä kuitenkin jakautui aika vahvasti nimenomaan tämmöisen aika perinteisen äh, talouspoliittisiin kysymyksiin nojaavan oikeisto-vasemmisto-jakolinjan mukaisesti. Ja, ja kun me lähestyttiin näitä vaaleja, niin se keskeinen kysymys oli, niin kuin Jenni sanoi, että kuka nousee näiden blokkien keskeisimmäksi ehdokkaaksi. Nyt Haavisto on selkeästi äh, valinnut sen strategian, että hän ei halua profiloitua vasemmiston ehdokkaana, ikään kuin tämmöisen niin marinilaisen perinnön jatkajana. Ja nyt Hän siitä... sanoi, että hänessä oli punaista, mm. Täällä jotenkin se sanotus kyllä joo. Varmaan tarkka, mutta mä jotenkin tämän joo, tulkitsin jo. sen, sen niin peruspointin tässä hänen viestissään. Ja, ja kun me ehkä aikaisemmin ajateltiin, että se keskeinen ää, ikään kuin dynamiikka näissä meni ää, sen, sen puolella, että kuka nousee sen keskusta oikeiston ehdokkaaksi, koska silloin oli Nähtiin, eh että nämä ehdokkaat syö toistensa kannatusta, Aaltola, Reen, Stub, eh ehkä Halla-Ahokin tietyssä määrin. Mutta eh nyt, nyt se ehkä kysymys on, että onko joku hahmo, joka voisi nousta vielä tämän ikään kuin talousvasemmistolaisen eh blogin selkeäksi johtajaksi. Ja tähän minusta niin perustuu, että jos sieltä joku ilmiö nousee, niin se perustuu tähän niin demografiseen pohjaan tai poliittiseen pohjaan, joka meillä on. Mutta mä en ehkä itse näen, että Jutta Urpilainen välttämättä olisi se ehdokas, koska hänen ää, sit historiansa näissä kysymyksissä on, on jonkin verran niin kuin ristiriitaisempi. Että, ää, et uskon, että Leon Andersson tulee keräämään aika paljon kannatusta kuitenkin hmm. tästä, tähän perintöön nojaavalta äänestäjäkunnalta. Johanna Vuorella mainitsi tässä aiemmin, että että kaikenlaisia tietysti yllätyksiä voi tapahtua ja, ja dramaattisia poliittisia tapahtumia, jotka vaikuttaa myös presidentinvaaleihin, mutta käytit tässä esimerkkinä nimenomaan ulkopoliittisia tapahtumia. Entä sitten kotimaan teemat, jos miettii, että tänään viimeksi oli tuolla eduskunnassa lehterillä protestiossa, heiteltiin leikkiseteleitä budjettikäsittelyn keskelle. Siellä on ollut aika hurjia budjettikeskusteluja yömyöhään asti käyty asumistuen leikkauksista, sosiaaliturvaleikkauksista, torstaina meillä on ö, moneen, moneen vuoteen niin kuin ennätyksellisen suuret poliittiset työtaistelut. Onko presidentin vaalit täysin tämän koko maailman ulkopuolella vai voiko nämä jollain tavalla vaikuttaa myös presidentin vaaleihin, nämä kotimaan, niin kuin, kotimaan teemat? Ei, ei ole ulkopuolella. Ja, ja Onhan tässä ehdokkaat pyrkinyt itse asiassa ammentamaan myös, myös sieltä kotimaan politiikan intohimoista, että et huomasin, että esimerkiksi Olli Rehn otti kantaa talouspolitiikkaan ja nimenomaan oikeudenmukaisuuden näkökulmasta ja, ja, sen luin nimenomaan pyrkimyksenä profiloitua näissä hyvin kiistanalaisissa leikkauskysymyksissä. Tässä siirrytään vähän enemmän sit sinne arvojohtajuuden puolelle, että kun presidentillä Suomessa niin on ne aika rajatut valtaoikeudet, perustuslain määrittämät, jotka nimenomaan keskittyy sinne ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, mutta sitten on tämä vähän sellainen epämääräinen rooli arvojohtajana, ja se, että mitä se tarkoittaa, niin, niin se on tietenkin ajassa liikkeessä oleva, oleva asia. Mutta siinä varsinkin ehdokasvaiheessa, niin, niin kyllähän siellä on ammennettavaa täältä, niin kuin sitä kautta, että ammentaa, Ää, tällaisia tai sanottaa niitä arvoja, joita, joita edustaa. ja Siellä on aika vaikeaa rajata ne arvokysymykset pelkästään sinne ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Mutta ajattelisin, että se varmaan ehkä vielä silloin kesällä näytti siltä, että se sellainen muu kuin ulko- ja turvallisuuspoliittinen keskustelu näissä vaaleissa voisi liittyä näihin rasismikysymyksiin ja yhdenvertaisuuskysymyksiin, koska ne olivat niin vahvasti esillä julkisuudessa, mutta nyt tällä hetkellä ehkä kuitenkin ne ovat jotenkin enemmän siellä marginaalissa, koska nämä talouspolitiikan kiistat ovat niin, niin vahvasti esillä, että kyllä se nyt näyttäisi siltä, että enemmän sieltä puolelta tulisi sitä sitä kannanottoa ja, ja sitten ehkä erontekoa ää, puol tota, näiden ehdokkaiden välillä. Ehkä sitten myös Sellainen, mikä nyt on tullut taas niin rajakysymyksen kautta niin kuin maahanmuutto laajempana teemana, niin, niin todennäköisesti siellä, siellä alueellakin voidaan, voidaan liikkua ja, ja ehdokkaat jollain tavalla pyrkiä, pyrkiä sanottamaan sitä omaa arvomaailmaa sen kautta. Mutta perinteisesti ja se taas on ollut sellainen poliittinen kysymys, johon Suomessa poliitikot eivät hirveästi halua ottaa kantaa perussuomalaisia lukuun ottamatta. Niin se oli kiinnostavaa. Siinähän tavallaan, kun se putoaa sekä kotimaan politiikan että ulko- ja turvallisuuspolitiikan niin kuin välimaastoon, niin siinähän ei ehkä hirveästi kannanottoja tehty, mutta sen sijaan moni presidentti, joka kävi kuvauttamassa itsensä siellä rajalla, että se oli lähes tulkoon ruuhkaa, kun, kun kampanjat siirtyykin yhtäkkiä suljetuille rajapaikoille ottamaan kuvia, että nyt on täällä asiat kunnossa ja minäkin olen paikalla. Jennillä oli tähän kotimaan politiikka. No. Ehkä se, että varsinkin tässä ensimmäisellä kierroksella, kun nyt on, on se yhdeksän kappaletta ehdokkaita, jotka edustavat kuitenkin Mika Altolaa lukuun ottamatta eduskunnassa istuvia puolueita, niin, niin varmasti sillä kotimaan politiikkaan kytkeytyvällä niin kuin ideologialla ja sillä puolueen niin samastumisella on merkitystä myös ainakin osalle äänestäjistä äänestyspäätöstä tehtäessä. Ja siinä mielessä tietysti se, että jos tavallaan se ö, kotimaan politiikan ja sisäpolitiikan keskusteluagenda on kovin ö, jollain kärjekästä tai, tai nyt niinku käydään kovilla kierroksilla, niin, niin tietysti sillä voi olla, että sit se niinku vaikuttaa siihen, että tulee ehkä, ehkä valinneeksi sitten sen, joka edustaa niinku myös presidentinvaaleissa sit lä lähellä sitä omaa, omaa niinku sisäpoliittista ajatusmaailmaa. Siinä mielessä niin kun Johannan kanssa samaa mieltä tästä niin kun tämmöisestä, niin kun ideologisesta ja muusta asettautumisesta. Musta mielenkiintoista tässä on se, että meillä on kuitenkin nyt poikkeuksellisen monta ehdokasta, jotka ovat asettuneet valitsijayhdistyksen kautta ehdokkaaksi. Ja siinä voi ajatella, että näkyy sit taas toisaalta sellainen niin halukkuus irtautua siitä niin kun niistä kotimaan nimenomaan, että voi ottaa tavallaan etäisyyttä, et, et, ei tarvitse, tarvitse mm. niin kun kantaa sitä tavallaan tietyissä tilanteissa painolastia, mm. mitä se oma poliittinen viiteryhmä vaikkapa siellä Arkadianmäellä nyt niin ajaa tai yrittää viedä eteenpäin, niin voi etäännyttää itsensä, mutta että tämä on niin mielenkiintoinen dynamiikka tällä kertaa. Niin. Tota, MTVn tuore Kysely kertoo, että suomalaisten mielestä Sauli Niinistö on historian paras presidentti. Ja paitsi näin, niin, niin yksi myös tärkeistä ö, ominaisuuksista seuraavalle presidentille on, että hän on presidenttinä mahdollisimman Sauli Niinistön kaltaiden. Öö, ja kun katson tuota ehdokasjoukkoa, joka noissa paneeleissa paneloi, niin kyllä mä näen, että ehkä tämä on joissain siellä tuota oivallettukin. Mitä sitä ajattelette? Yritetäänkö tässä tehdä? kampanjoita niinistömäisesti esiintyen, vai yritetäänkö tässä myös tehdä jotain eroa edelliseen tulevaan edelliseen presidenttiin? Kyllä mä ajattelen, että tässä tämä niin jatkuvuuden ideaali, että kyse ei ole pelkästään Sauli niinistön hahmosta, vaikka mm. sillä totta kai on, on merkitystä, mutta tietysti Suomen ulkopolitiikkaan ja ulkopoliittiseen perinteeseen kuuluu myös aika vahvasti tämmöinen jatkuvuuden mm. ja vakauden ideaali. Ja, ja ehkä tämä niinistömäisyys sitten osittain myös heijastaa mm. ää, tätä, tätä ideaalia. Ää, mä olen ehkä itse kyllä laittanut myös äh, niin merkille, että on, on tiettyjä kysymyksiä, joissa sitten on tapahtunut pientä erontekoa niinistöön, ja se on esimerkiksi tämä perustuslain kirjaus tästä yhteistoiminnasta, mm. ää, tai ulkopolitiikan johtamisesta yhteistoiminnasta ja, ää, hallituksen kanssa, ja siinä mä olen ehkä itse havainnut näin, että et pikemminkin monet Ehdokkaat on ottanut etäisyyttä siihen niinistön edustamaan taukotulkintaan, jossa siis peruspointti on se, että presidentti johtaa tauko yhteistoiminnassa mm. ja monet on sitten korostanut enemmän tätä, tätä aspektia mm. Ja ehkä itse näen, että se liittyy ennen kaikkea, esimerkiksi tähän NATO jäsenyyteen, eli jos presidentti edustaa Suomea Natossa, ää, niin siinä se niin kuin yhteistoiminta valtioneuvoston ja eduskunnan kanssa on entistä tärkeämpää, koska Tietysti Natossa päätetään muustakin vain joukkojen sijoittelusta ja tällaisista kysymyksistä. Että siinä on esimerkiksi ihan materiaalihankinnat ja, ja tämän tyyppiset mm. kysymykset, jotka sitten liittyy eduskunnan budjettivaltaan, joissa sitten taas se yhteistoiminnan korostuminen on, on, hyvin tärkeää EU-politiikasta, totta kai puhumattakaan. Ja, ja tämä on ehkä äh, yksi vaan niin kuin, niin kuin, mm. kuin vasta, äh, vastakkainen näkemys sille, äh, sille, jatkuvuuden pyrkimykselle, joka on totta kai myös olemassa. Mm. No. Varmaan ehdokkaat yrittävät ö, miettiä myös sitä, että, tai pohtivat, että kuinka paljon on kannattavaa lähteä tekemään hirveän voimakasta pesäeroa niin suosittuun mm. presidenttiin kuin niinistö kansalaisten silmissä ja mielestä on ollut, koska siinä tulee se riski, tavallaan se riski ehkä tulee siitä, että jos lähtee kovasti... Niin kun, ottamaan erilaisia näkökantoja, niin, niin ö, tulee kysymys sitten sii siitä, että joutuu selittämään sitä, että miksi suhtautuu kriittisesti. Mm. Että miksi, miksi olet nyt. Ja niin kuin, tavallaan voi olla, että tuleekin semmoiseen, niin kuin, vähän joutuu semmoiseen niin kuin, epäedulliseen haastajan asemaan, jossa sitten ö, joutuukin tekemään jonkunlaista pesäeroa tai perustelemaan sitä, että no miksi sinä nyt, niin kuin, miksi nyt et pidä Mm. Pidä nykyisestä tasavallan presidentistä ja mä en usko, että kovin moni ehdokas välttämättä haluaa tässä hetkessä niin kuin asettaa itseään siihen tilanteeseen, että, että tulisi mielikuva, että jollain lailla asettuu suosittua presidenttiä vastaan. Joo, en ole kyllä havainnut, että näissä vaalikeskusteluissa olisi vielä tähän mennessä juurikaan opponoitu niinistön linjaa tai laajemmin myöskään Suomen tätä ulko- ja turvallisuuspolitiikan jatkumoa ja, ja konsensusta, joka kuitenkin sillä politiikka-alueella on edelleen hyvin vahva toiminnan logiikka, eli haetaan mahdollisimman laajaa konsensusta, ja, ja sitä vastaan kampanjointi on kyllä niin poliittinen valtava poliittinen riski, ja vaikea nähdä, että se tässä poliittisessa tilanteessa olisi toimiva. Että se, mikä, mikä on mun mielestä määrittänyt nyt varsinkin ehkä tätä loppusyksyn, kampanjoinnin tunnelmaa on se, että siellä on aika vahva sellainen isänmaallinen eetos näillä, näillä ehdokkailla. Että siellä pyritään symbolisesti, poliittisesti, kulttuurisesti jotenkin vetoamaan siihen sellaiseen isänmaalliseen kuvastoon, joka mun analyysin mukaan se liittyy osaltaan tähän Niinistön tapaan edustaa tätä instituutiota. Hän on kuitenkin ollut aika tällainen konservatiivinen ää, jatkuvuutta korostava presidentti ja sitten toisaalta myös tähän aikaan, että kun ulko- ja turvallisuuspolitiikka on niin konfliktiherkkää tällä hetkellä ja, ja, siellä on niin paljon jännitteitä ja, ja tunnelma on aika pelokas ja, ja, sellainen monella tapaa levoton, niin sellaisessa ilmapiirissä halutaan ehkä palata niihin sellaisiin aika perinteisiin arvoihin ja, ja peräänkuuluttaa isänmaallisuutta ja, ja, vahvaa tällaista, voisi sanoa niin presidenttiinstituutioon liittyvää tällaista, tällaista, aika, aika konservatiivista kuvastoa, kun taas jos mennään vaikkapa kymmenen vuotta taaksepäin ajassa, niin kyllä ilmapiiri oli vähän, vähän, erilainen tässä suhteessa, Et ehkä silloin se sellainen konservatiivisempi puhetapa niin ei samalla tavalla purrut ainakaan laajasti äänestäjäkuntaa, vaan siellä oli enemmän sit sitä, että et tietty, ehkä just tämä, kun puhuttiin tässä, että on nämä tällaiset kaksi tällaista niin kuin häilyvämpää blokkia, niin siellä just tämä tällainen konservatiivisempi blokki totta kai siihen, siihen vetoaa sellainen puhoin, mutta taas niin kuin, liberaalimpi ryhmittymä, niin ehkä siellä taas sitten haettiin uudenlaista ulkopoliittista ajattelua ja haluttiin vähän ehkä niin kuin modernisoida ja, ja uudelleen miettiä sitä, että millä tavalla meidän ää, mitä presidentti edustaa ja millä tavalla se voi ajaa ä, ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksiä. Vaikkapa kun feministinen ulkopolitiikka, niin en ole nyt kuullut hirveästi puhetta mm. tämän tyyppisistä teemoista, jotka kuitenkin Suomenkin poliittisessa keskustelussa ovat olleet esillä. Mm, tässä on mainittu konsensus, sen tavoitteleminen, myös näiden ehdokkaiden, ei vain siis suhteessa Niinistä, vaan myös nämä ehdokkaat niin keskenään. Millaisia keskeisiä eroja sieltä kuitenkin voisi löytyä, vai löytyykö sieltä, mitä onko nämä kaikki samasta puusta leistettyjä? No, itse... Talouspolitiikka mainittiin tästä just aiemmin, mutta mm. se, se ei ole ihan tähän tota presidentin niin tehtäväkenttään kuitenkaan. Kyllä ne erot enemmän löytyy sieltä politiikan tyylistä ja sitten myös näistä vallaverkostoista, joita, joita nämä ehdokkaat ovat rakentaneet. Et jos katsotaan näitä yksittäisiä ehdokkaita, niin kyllä se on ihan selvää, että vaikka Bastub, hänen poliittinen tyyli on erilainen kuin vaikka Hallaahon. Eli Halla aholla myös, jos katsotaan näitä tällaisia vallaverkostoja, ne rakentuu enemmän tällaisiin konservatiivisiin maahanmuuttovastaisiin ryhmittymiin, kun taas sitten Stubb on hyvin alleviivatusti tällainen kansainvälinen, hyvin ekstrovertti äh, tyyliltään ja, ja pyrkii jatkuvasti äh, niin kuin vetoamaan tähän tällaiseen, ähm, sano, tällaiseen, äh, kansainväliseen, kansainväliseen yhteistyöhön ja, ja sellaiseen arvopohjaan, joka jota perinteisesti on on kutsuttu tämän niin kuin liberaalin demokratian peruspilarit. Sitten taas, taas vaikkapa Aaltola hänen poliittinen tyylinsä, se hän ammentaa tällaisesta vähän altavastaajan asetelmasta, koska hänellä ei ole poliittista puoluetta taustalla eikä poliittista kokemusta, niin hän on omaksunut jossain määrin tähän, niin kuin populistisia ulostuloja ehkä nimenomaan haastaakseen tätä niin poliittisen eliitin vakiintunutta ryhmittymää ja, ja siihen puheeseen on liittynyt se sellainen, että pyritään, pyritään niinku haastamaan nimenomaan tällaista niinku eliitti, ää, niinku politiikan puolueeliittiä sieltä puolueelitin ulkopuolelta. Äm, mutta siis nämä tyylikysymykset, nehän on osa politiikkaa ja, ja se on sellainen erottautumisen tapa ehdokkailla, mutta ne ei liity ideologisiin mm. eroihin sitten kuitenkaan, vaikka niitäkin puolue näiden ehdokkaiden välillä on, jos mennään sitten taas niin kotimaan politiikan kysymyksiin, että vaikka Pahalla ahoja ja Stubb, niin kyllähän heidän kohdallaan, niin he ovat eri mieltä monista politiikan kysymyksistä sitten sen ulko- ja turvallisuuspolitiikan ulkopuolella. Ja mä oon no, me, meillä on Euroopassa ollut tietysti aika paljon vaaleja viime aikoina, jossa ollaan nähty, että on radikaalit tai äärilaitojen ää, poliittiset ryhmittymät ää, voimistunut viimeksi, vaikka Hollannin vaaleissa, mutta myös, myös tota, nyt vaikka tulevissa Itävallan vaaleissa ja näin, näin edelleen. Ää, nämä vaalit on siinä mielessä poikkeus, että muusta tämä niin kuin iso poliittinen dynamiikka Suomen presidentinvaaleissa on pikemminkin kohti keskustaa. Siinä on sellainen vahva niin sentrismin imu, johon sit kuuluu hyvin keskeisenä osana Tämä äsken kuvattu tietty niin kuin pyrkimys poliittisten ideologioiden ylittämiseen. Ja yksi tapa tehdä sitä ideologioiden ylittämistä on tietysti vedota joihinkin moraalisiin, uskonnollisiin tai niin kvasiuskonnollisiin, puoli puoliuskonnollisiin periaatteisiin, kuten vaikka Suomen kansakuntaa, nationalismiin ja niin edelleen. Ja tämä on se niin kuin tarina tai dynamiikka, jonka kautta mä itse näitä maaleja luen. Mutta se sun kysymys koski niitä eroja, ja kyllähän niin kuin Tavallaan niin kuin ikään kuin pintapuolisesti näyttää siltä, että niitä eroja haetaan tällä hetkellä ennen kaikkea tämmöistä niin identiteetti- tai profiloitumiskysymysten kautta. Ää, niin kuin korostetaan omia verkostoja, korostetaan kielitaitoa, korostetaan omaa henkilöhistoriaa, sen mukanaan tuomaa kokemusta, ää, ominaisuuksia ja niin edelleen. Mutta että sit ulko- ja turvallisuuspolitiikassa niin ehkä sitten tiettyjä eroja, jos nyt on pakko kaivaa, niin kyllä esimerkiksi tässä niin Nato-jäsenyyteen liittyvissä kysymyksissä esimerkiksi ydinaseiden mm. kuljettamiseen Suomen läpi, niin kyllä siinä jotain pieniä, pieniä eroja sitten on, on löydettävissä tuota, ehdokkaiden välillä, mutta nämä on tietysti ei ehkä kauhean isoja ideologisia kysymyksiä, mm. että niin niistä voi mitään maailmankuvaa johtaa, mutta tietysti on, on, on näkemyseroja siitä, että mihin mitä tämä Suomen tekemä valinta sitten konkreettisesti tarkoittaa? Mä ehkä ajattelisin, että, että niitä eroja tulee ehkä enemmän, tai ainakin semmoisia niin tavallaan mielikuvallista erottautumista ja tavallaan niin kuin ideologiaan liittyvää erottautumista tulee, että se, se sijoittuu sinne niin kuin arvojohtajuuden mm. puolelle. Eli sinne, missä ei ole niitä virallisia valtaoikeuksia eikä ole sitä perustuslakiin kirjattua tehtävää, vaan että siellä on sitten se, joka niin kuin monen äänestäjän mielissä ehkä sitten tekee sitä eroa että kun he ajattelee sitä, että, että, kun todistetusti kyselyiden perusteella suomalaiset hakevat presidentistä nimenomaan sitä arvojohtajaa, niin, niin sitten niin kun siitä ulko- ja turvallisuuspolitiikasta vallitsee hyvin suuri konsensus, mm. niin, niin, sitten se ero tavallaan tulee sieltä, että minkälaista niin kun poliittista ideologiaa, aatetaustaa, perintöä ne ehdokkaat edustaa, ja ehkä sieltä juonnetaan sitten niitä ajatuksia siihen arvojohtajuuteen. Ja se sitten, tämä ehkä johtuen siitä, että koska nämä niin ideologiaan liittyvät kysymykset hyvin rajallisessa määrin kuuluvat niin niiden valtaoikeuksien piiriin, niin näistä ei tietysti niin, niin paljon keskustella mm. tavallaan. Ne, ei niin ne presidentivaalitentit eivät ole samanlaisia tenttejä kuin eduskuntavaalien puheenjohtajien tentit, jossa kaivetaan nimenomaan niitä ideologisia valintoja. Mutta yhtä kaikki mä uskon kuitenkin, että ne monen äänestäjän mielissä kuitenkin vaikuttaa siihen erontekoon. Mm. No me ei tiedetä vielä, kuka presidentiksi valitaan, mutta mietitään kuitenkin sitä, että se ensin tota, valtakausi on kuusi vuotta ja tota, ennustaminen on tietysti vaikeaa. Tulevaisuuden ennustaminen ainakin, niin kuin kuuluu tämä sanontakin. Mutta jos yritetään miettiä, niin mitä, millainen... Voiko luonnehtia jollain tavalla sitä seuraavaa kuutta vuotta? Millaisia esimerkiksi tapahtumia te näette, mitä sinne sijoittuu, mikä tulee olemaan ratkaisevaa, mitä tulee tapahtumaan? Mä ymmärrän tämän kysymyksen tyhmyyden varsinkin sen takia, että tuntuu, että viime, viime, viimeiset kuusi vuotta on ollut sellaisia, että niille ei olisi voinut tehdä minkäänlaista käsikirjoitusta niin kuin missään vaiheessa. Mutta tuota, he, heittäkää nyt jotain kuitenkin, jotain arviota. No, jos me nyt vaikka aloitamme, niin. niin tota... Kyllä ajattelen, että yleisesti maailma on menossa niin vastakkain asetteluja korostavaan suuntaan. Ja mm. se kansainvälinen järjestys, jota me ollaan Suomessa ja Euroopassa pidetty arvossa toisen maailmansodan jälkeen, johon kuuluu nämä monenkeskiset instituutiot, ää, YK ja sen mukana vahva kansallisen suvereniteetin kunnioitus, ne on selkeästi kriisyytämässä. Konfliktit ympäri maailmaa on, on lisääntyneet. Ja Suomikin on tehnyt omat johtopäätöksensä mm. siitä, että ä, tämän tyyppisessä maailmassa ei voi olla enää samalla tavoin. Tietysti puolueettomuuden Suomi menetti jo EU-jäsenyyden myötä, mutta myös tämän sotilaallisen liittoutumattomuuden mm. ä, Suomi on jättänyt taakse. Ja me ollaan nyt selkeästi Naton jäsen. Ja kyllähän tähän niin kuin maailmaan tuleminen ja, ja mitä se kaikkea se sitten sisältää, niin on, on totta kai se mun nähdäkseni ensiainen toimintaympäristö, mm. jossa presidentti tulee ä, toimimaan. Nyt ähm, ehkä se, mikä niin kuin erona niin kuin Niinistön kauteen, jolloin Suomi nyt vielä ei ollut Naton jäsen, niin silloinhan tietysti Niinistönkin ajattelussa ja, ja ehkä kansan toiveissakin korostui aika paljon tämä niin kahdenvälinen vaikuttaminen, että Suomella on joku erityissuhde ja Suomen presidentin ää, velvollisuuksiin jopa kuuluu tällaisen tietyn Venäjän erityissuhteen hoitaminen. Nyt musta tästä ajattelusta ollaan selkeästi luovuttu ja menossa enemmän siihen, NATO-yhteistyön mm. suuntaan, jossa sielläkin ä, totta kai kahdenvälisillä suhteilla on merkitystä, mutta se on kuitenkin selkeämmin tällainen ä, monenkeskinen instituutio, jo, joka pelaa toisin kuin EU ei, ei perustu mihinkään niin kuin pysyvään lainsäädäntöön, vaan enemmän tämmöiseen ä, niin kuin ad hoc-päätöksentekoon erilaisten kriisien edessä, niin tämän tyyppinen maailma on, on, ä, varmasti korostuu tässä seuraavan presidentin tontilla. Ä, tietysti Venäjän Lisäksi niin kyllähän tämä Kiinan nousu ja ää, Kiinan niin mahdollinen häiriötoiminta häiriö omilla lähialueillaan niin, voi olla sen tyyppinen tapahtuma, joka sitten nostaa taas uudenlaisia mm. kysymyksiä. Ää, myöskin sitten Yhdysvaltain sitoutuminen eurooppalaiseen turvallisuusjärjestykseen, sen, sen horjuminen mahdollisesti seuraavan vuoden presidentinvaaleissa niin on, on niitä ainakin potentiaalisia tapahtumia, joita tässä katsotaan. Mm. Joo, kyllä se seuraavat kuusi vuotta, niin vaikea nähdä, että, että nykyinen jännitteinen ja konfliktiherkkä tilanne tästä olisi jotenkin lievittämässä. Mm. että mä näkisin, että se on nimenomaan se on päinvastainen suunta, että konfliktit syvenevät. Ja tässä Timo hienosti kuvasi sen, että millä tavalla se vaikuttaa kansainvälisessä järjestelmässä ja millä tavalla se kriisiyttää tätä kansainvälistä, kansainvälisiä verkostoja ja instituutioita, mutta sen lisäksi niin presidentti voi olla, että se toimii seuraavan kuuden vuoden aikana myös sellaisessa Suomessa, jossa nähdään aika paljon tällaista, tällaista kriisiytyvää poliittista ympäristöä. meillä tällä hetkelläkin näkyy aika monia sellaisia, on tämä talouspoliittinen tilanne, on huoltosuhde, monia sellaisia rakenteellisia ongelmia, joista me varmasti monet, monet joudutaan lukemaan, lukemaan jatkuvasti ja presidentti arvojohtajana, niin hän joutuu navigoimaan myös, myös sitten siinä ympäristössä ja, ja voi olla, että joutuu jollain tavalla myös sitten nostamaan niitä kysymyksiä sinne sinne ainakin puheidensa agendalle ja jollain tavalla niitä, niihin ottaa kantaa. Mutta sitten minkä... siis nimenomaan puheita, koska nyt meillä on kuitenkin puhuttu paljon siitä, että nyt tässä ollaan valitsemassa NATO-presidenttiä, eikä oikeastaan mm. ollenkaan siitä, että nyt tässä ollaan valitsemassa presidenttiä myös Suomen muuttuvaan tilanteeseen, niin tarkoittaako se vain puheita, vai voiko se tarkoittaa muutakin, että miten presidentin ehkä siinä Suomen poliittisessa tilanteessa? Tämä on se, tämä on se jatkuva, jatkuva tasapainottelu, mm. joka mm. meillä on, että, että missä määrin presidentti voi ottaa kantaa kysymyksiin, jotka eivät asetu, asetu sinne presidentin valtaoikeuksien piiriin. Ja tästähän on vähän eri tulkintoja, ja se tulkinnan vaikeus liittyy nimenomaan tähän arvojohtajan rooliin. Ja jokainen presidentti, nyt tietenkin meillä on vielä erilainen presidenttiinstituutio perustuslakiuudistusten jälkeen, että, että tässä myö, myös edelleen vähän haetaan sitä muotoa, että mikä pre, pre, mitä presidentti mitä presidenttiinstituutio tarkoittaa. Tässähän kansalaisilla on itse asiassa näkemys, että presidentillä pitäisi olla vahvemmat mm. valtaoikeudet, kun kysytään kansalaisilta, että meillähän on jäänyt sellainen, voisi ehkä sanoa sellainen jäänne. Poliittinen kulttuurihan on hyvin hitaasti muuttuva ilmiö. Ja Suomen poliittiseen kulttuuriin pitkään liittyy tämä tällainen, tällainen semipresidentiaalinen luonne. Ja, ja, se, että ollaan menty enemmän tähän parlamentaariseen suuntaan, niin se ei ole vielä ehtinyt vaikuttaa ehkä riittävän syvälle ihmisten näkemyksiin, että siellä on edelleen kaipuuta sellaiselle hahmolle, joka asettuu jotenkin sen päivän poliittisen kiistelyn yläpuolelle. Ja siihen liittyy myös tämä valitsijayhdistysten käyttäminen presidentti Presidentin vaaleissa itse tulkitsen sen täysin vastauksena siihen, että, että presidentin odotetaan olevan olemaan sillä tavalla mahdollisimman ei poliittinen toimija, vaikka se on poliittinen tehtävä että et sitä, sitä sellaista tasottavaa voimaa päivän poliittisten kiistelyiden siihen rinnalle ja yläpuolelle, niin ilmeisesti edelleen toivotaan. Mutta siis se, se on tasapainottelua, että missä määrin se on muuta kuin sitä, että otetaan näitä teemoja esiin uuden vuoden puheessa mm. tai valtiopäivien avajaisissa, mm. äh, siis eri puhetilaisuuksissa, joilla on toki, siellä on, presidentillä on paljon valtaa niissä tilaisuuksissa olla olla paaluttamassa tiettyjä näkemyksiä. Vaikkapa uuden vuoden puhe on, on valtavan sellainen, se on merkittävä vaikuttamisen areena Suomessa. Mutta sitten jos vielä katsotaan, että mitä niitä, niitä, sellaisia tapahtumia, joita voidaan nähdä tässä kuuden vuoden aikana, niin kyllä itse mietin näiden vastakkainasettelujen vahvistumisen lisäksi, että muutkin kriisit ovat, ovat tai niiden kriisien syventyminen, kuten ilmastokriisi ja ympäristökriisi, niin, niin se kuusi vuotta on aika pitkä aika tässä tilanteessa, kun tiedetään, että ollaan aika akuutissa tilanteessa, jossa samaan aikaan poliittisesti on hyvin vaikea löytää ratkaisuja, niin kuin nyt ollaan hyvin huomattu, huomattu kun neuvotellaan ilmastopoliittisista toimista kansainvälisesti. Ja, ja itse olen aina peräänkuuluttanut sitä, että kyllä im, il, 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 ilmasto- ja ympäristöpolitiikka se on osa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, ja presidentillä on oma roolinsa si siinä, ja, ja Niinistöhän itse asiassa on käyttänyt, käyttänyt omaa presidentti kauttaan näiden asioiden esiin tuomiseen, ja on itse asiassa hyvin konkreettisesti ja kunnianhimoisesti pyrkinyt, pyrkinyt ää, edistämään ilmastopolitiikkaa, ja, ja tota se, sillä alueella niin voi hyvin olla, että se, se tulee olemaan yhä Yhä vaikeampana kysymyksenä myös presidentin tontilla. Mm. Jennillä oli. Vaikka tällä hetkellä tuntuu, että NATO on sellainen asia, josta sen paremmin presidenttiehdokkaat kuin ehkä Suomen kansa tällä hetkellä ei ole kovin eri mieltä, mm -hmm. niin, niin saattaa olla, että se on yksi semmoinen. Öö, Osa-alue, joka sitten kytkeytyy myös ihan konkreettisesti presidentin tehtäviin tietysti seuraavan kuuden vuoden aikana, jossa voidaan niin kuin kansallisesti nähdä myös öö, eriä, mielipiteen eriävyyttä ja kiistoja, koska toistaiseksi mehän ei olla vielä. Niin kun keskusteltu, me ei ole vielä tehty päätöksiä sen suhteen, että minkälainen se NATO-Suomi on, tuleeko, niistä tavallaan heite, näitä niin kun nostetaan aina välillä esiin, että tuleeko nyt tukikohtia ja ydinaseet ja, ja suomalaisten, minkäla, minkälaisen niin kun, ö, ratkaisun Suomi tekee siitä, että, että suomalaisia joukkoja sitten tä meillä täytyy olla sellaiset joukot, joita voidaan käyttää NATO-operaatioissa. Minkälainen ratkaisu mm -hmm. sen suhteen? Tämä voi olla sellainen, jossa sitten, näitä kysymyksiä, kun ruvetaan tulevina vuosina ratkomaan, niin, niin ne osittain menee presidentin valtaoikeuksien piiriin, monelta osin eivät. Mm. Mutta, mutta näissä voidaan nähdä myös sitten tämän tämmösen, niin kuin aika yksituumaisen NATO-kansan. NATO öö, Varmaan aika kiivastakin vastakkainasettelun mm. ö, heräämistä. Ja siinä sitten tietysti presidentillä varmasti on on ihan keskeinen rooli siinä keskustelussa, jos tämmöinen niin jonkunlainen vastakkainasettelu sitten tässä suhteessa ö, muodostuu. Mm. Timo mainitsi aiemmin noista suhteista, että Suomessa on arvostettu kahdenvälisiä suhteita. Ja tietysti aiemmin on puhuttu näistä... Venäjä-suhteiden tärkeydestä nyt kukaan ei, ei niistä ymmärrettävästi puhu, mutta korostuuko jatkossa suhteet johonkin suuntaan, joko kahden väliset tai muunlaiset, mutta mihin, mihin niin kuin jatkossa, jatkossa tota haetaan suhteita? Timo voi vastata tai joku muukin. No kyllä tietysti niin kuin Suomen keskeisiin kumppaneihin ja liittolaisiin, jotka ää, nyt löytyy yhtäältä Euroopan unionin jäsenmaista, Britanniasta, mutta sitten myös Yhdysvalloista. Meillä on Yhdysvaltojen kanssa monia keskeisiä yhteistyörakenteita tällä hetkellä. Viritteillä on tämä DCA-sopimus mm. ja, ja muita. Ja, ja Nämä on tietysti varmaan ne keskeiset kumppanit, jotka jotka tässä ikään kuin välittömän turvallisuusympäristön managerauksessa niin tulee mm. korostumaan. Ehkä nyt sitten, niin kuin, Tietysti jokainen presidentti luo sen oman tonttinsa ja luo sen oman ää, vaikuttamisen tapansa. Ja jos ajatellaan nyt sitten ää, tätä laajempaa niin maailmanpoliittista tilannetta, että miten vaikka eri maat äänestää hmm. ää, Venäjää koskevissa päätöslauselmissa YKssa, niin kyllä me nähdään, että se niin kuin Euroopan edustama blokki, se ei kuitenkaan ole niin kuin globaalissa mittakaavassa mikään järjettömän suuri. Ja tässä mielessä. Suomenkin kaltaisten maiden keskeinen haaste on se, että miten me saadaan niin sanottu globaaliin etelän valtiot meidän puolellemme näissä kysymyksissä, jotka koskettaa meidän välitöntä turvallisuusympäristöä. Ja tässä sitten niin kuin presidentin taidot ja, ja kokemus voi olla ratkaisevia, että miten näitä suhteita saadaan ylläpidettyä ja miten sitä ikään kuin Suomen näkemystä, Suomen tarinaa, Suomen huolia pystytään viemään eteenpäin. Tämä on usein kaksisuuntainen prosessi, eli olisi hyvä, että tätä, niin kun, ä, me ei mennä vain oman viestimme kanssa, vaan me myös kuunnellaan, mitä muilla on sanottavana ja otetaan vakavasti ne huolet, joita muilla mailla tai alueilla ma maailmassa on. Ja tässä sitten just ilmastonmuutosten vastaisten toimien tärkeys tai ä, globaalin ä, pandemioiden hoidon tärkeys nousee esiin erilaisten sairauksien torjunta, nälänhädän, veden saanti, kaikki tällaiset kysymykset on sellaisia, joissa sitten Suomi voi osoittaa ratkaisukeskeisyyttä ja sitä kautta ehkä saada vietyä eteenpäin myös sellaisia näkemyksiä meidän omassa lähiympäristössä, jotka on meille tärkeitä. Niin, mistä on nyt loppukaudesta nostanut usein esiin nämä niin kutsutut BRICS-maat, joita tietysti ei moni ehkä poliittinen tavoite sinänsä yhdistä, paitsi tavoite, Tavoite olla jotenkin vastaan tätä, tätä niin Yhdysvallat-johtoista, niin maailmanjärjestystä. Ja tässä on niin kuin kiinnostavasti, että mun mielestä on näkynyt suomalaisessa ulkopoliittisessa keskustelussa, että vaikka me ollaan yhtäältä valittu vahvemmin niin oma paikkaamme siellä lännessä, niin mun mielestä meillä on kyllä koko ajan enemmän keskustelua myös siitä, että mitä tehdä niiden toisten kanssa, joiden kanssa varmaan pitäisi käydä jotain vuoropuhelua, mutta nyt me ollaan niin kuin toisella puolella, niin mitä siltä presidentiltä odotetaan, vaikka suhteessa näin globaalin Etelän maihin pitäisikö olla? vuoropuhelua, matkoja, ymmärrystä, mitä se tarkoittaa, mainitsit Suomen tarinan esittelyn ja heidän tarinan kuuntelemisen. Mm. Jenni, jos sulla, sulla tulee mieleen. To, oikeastaan ö, tähän, niin kun, mistä tuossa tota, noin, tähän, niin edelliseen kysymykseen ja tavallaan tähän, tähän keskusteluun, niin, niin ö, sillä, että kuka presidentiksi sitten valitaan, niin siinä ehkä nämä Johanna mainitsi heidän niinku erilaisista taustoistaan, erilaisista niinku kontaktipiireistään ja muista, niin, niin myös sillä, että mihin Suomi sitten suuntautuu niin kuin tässä, että onko se, onko se sitä globaalia etelää, onko se Kiina, minkälaisia toisaalta sitten esimerkiksi niinku rauhavälitystyö, tämän tyyppinen, mm. tyyppinen demokratiatyö. Niin, niin siinä meillä on niin kuin näillä ehdokkailla on myös hyvin erilaisia niin kuin henkilökohtaisia taustoja. Jutta Urpilainen on nyt komissaarina tehnyt nimenomaan tämän niin kuin mm. Euroopan lähialueen, toisaalta niin kuin globaalin etelän suuntaan tätä niin kuin kumppanuustyötä. Pekka Haavistolla on vahva tausta mm. rauhavälitystyössä. Eli varmasti se totta kai Suomen ja tulevan presidentin täytyy pystyä vastaamaan niin kuin ihan niihin konkreettisiin mm. kysymyksiin ja haasteisiin, mitä, mitä kansainvälisesti tulee eteen. Mutta totta kai hänellä on myös niin kuin henkilökohtaisesti mahdollisuus ja varmasti halu kehittää tavallaan ja viedä sitä niin kuin Suomen ulkopolitiikkaa ja näitä yhteyksiä siihen suuntaan, joka, joka sitten hänelle tulevalle presidentille on luontainen ja omien, omien niin kuin kokemusten kautta tärkeä. Mm. Niin kyllä se tällä hetkellä edelleen kuitenkin näyttää siltä, että se, se ensisijainen painoarvo on siinä, että Suomi ylläpitää näitä vahvoja kahdenkeskeisiä suhteita näihin omiin liittolaisiin. Yhdysvallat on tässä hyvin keskeisenä äh, juuri siitä näkökulmasta, että, että se uhkakuva on siellä aika lähitulevaisuudessa, että tämä liittolais tällainen rakennelma on, se on heikentymässä. Mm -hmm. Tiedetään, että Naton kohdalla tulevat Yhdysvaltojen vaalit voivat olla itse asiassa kohtalokkaat. Trump näyttää tällä hetkellä ihan mahdolliselta tulevalta presidentiltä ja, ja, viimeksi kun Trump oli vallassa, niin silloin, silloin tunnetusti Ranskan Macron hän kutsui Natoa aivokuolleeksi. Siellä oli hyvin vahva sellainen pessimismin ilmapiiri, josta sitten ehkä paradoksaalisesti Ukrainan sodan kautta niin saatiin uutta energiaa ja uutta, uutta sellaista suuntaa Natolle. Ja, ja, se, on, se on vahvistanut Naton tällaista, voisi sanoa, oma kuvaa ja sitä, että, että mikä se sen rooli on. Silloin 2000-luvun alkupuolella, niin silloinhan lähdettiin hakemaan aika laajaakin roolia, että siellä oli hyvin laajasti erilaiset pehmeän turvallisuuden uhkakuvat, joita, joita pyrittiin tuomaan sinne NATOn agendalle. Ne on edelleen siellä, mutta nythän se pääpaino on siirtynyt kuitenkin näihin kovan turvallisuuden kysymyksiin. Eli siellä niin kun Suomella vaikutusmahdollisuudet globaalissa etelässä niin ne ovat kuitenkin aika voisi sanoa että ne aika aika rajalliset ja se suomen vaikuttaminen ta tapahtuu aika paljon nimenomaan sen liittouman kautta mm. eli Euroopan unionin kautta ja, ja tällaisen ää, länsimaisen liittouman kautta ja yksi sellainen kiinnostava kysymys on ollut just tämä Ukrainan sodan osoittama sellainen, ehkä vähän monet yllättänyt sellainen äh, äh, niin ymmärtämättömyys sille, että, että millä tavalla Venäjän hyökkäys hyökkäyssota, että miten uhkaavana asiana sitä pidetään Suomessa ja Euroopassa. Ja Tämä on ollut tietyllä tapaa ihan, ihan voisi sanoa tervekin, sellainen herätys monelle. Että aivan, että se, että kun me ollaan oltu puolueettomia ja ollaan pidetty sitä tällaisena ideaalina positiona kansainvälisessä politiikassa, niin nyt kun maita asettuu puolueettomaksi tässä kysymyksessä, niin sehän näyttääkin itse asiassa aika provosoivalta. Eikä nyt tässä voi olla puolueettomana, jos pitää ottaa kantaa Venäjän ja Ukrainan kysymykseen. Et, et puolueet, puolueeton kantahan on, on itse asiassa hyvin vahva poliittinen kannanotto. Ja Suomessa on ihmetelty sitä, että miten vaikkapa monissa Afrikan maissa, niin siellä ei haluta itse asiassa asettua, asettua kummallekaan puolelle. Ja mä itse olen ajatellut, että tämä on erittäin hyvä hyvä sellainen osoitus meille Suomessa, että, että, miltä meidän toiminta on saattanut taas vaikuttaa tiettyinä aikakausina, kun on haluttu olla puolueettomia ja neutraaleja. Että se itse ymmärrys voi olla aika erilainen kuin, kuin sit se, että miltä se näyttää ulkoapäin. Ja sitten siinä myös asettuu tää tällainen maantieteellinen läheisyys vähän erilaiseen vinkkeliin. Et se, että mikä meille on tässä maantieteellisesti lähellä ja, ja hyvin Keskeinen kysymys, niin ei ole samaa sitten vähän kauempaa katsottuna. Että nämä ovat näitä meidän paikallisia konflikteja, nämä, nämä Venäjän hyökkäyssodat ihan samalla tavalla kuin, kuin me tarkastellaan sitten kauempana tapahtuvia konflikteja, että ne on sellaisia paikallisia konflikteja taas siellä. Haluaisin kysyä vielä tästä tässäkin keskustelussa mainitusta tauosta ja vallanjaosta, että nyt jos mietitään näitä tulevia vuosia, niin tämä NATO-ratkaisu, niin millaisen paineen se tuo parlamentaristisesta näkökulmasta? Eli, eli tämä eduskunnan ja hallituksen vallan kasvattaminen ulkopolitiikassa, niin en tiedetä, että ehkä kansalta sille ei varsinaisesti ole tukea. Presidentin valtaoikeudet tällaisenaan nauttivat ihan laajaa suosiota ja ehdokkaatkin ovat monet halunneet pitää ne, pitää ne tota ennallaan, mutta syntyykö siihen joku jännite? Musta siinä syntyy kahden tyyppisiä jännitteitä. Ensimmäistä on tämmöistä niinku ihan ikään kuin vähän pintapuoliset jännitteet, joita me nähtiin esimerkiksi valtiojohtajien vierailussa Suomessa, kun muita hmm. pohjoismaita edustaa pääministeriä ja Suomea, äh, Suomea presidentti, niin kyllä se antaa vähän niin viestin siitä meidän niinku parlamentaarisesta perinnöstä. Mutta sitten ehkä vakavampi kysymys liittyy mun nähdäkseni ennen kaikkea tähän NATOon, koska EU on Siinä mielessä se helpompi, että se, se kiista on niinku ratkaistu, se lautaskiista mm. on fair ja, ja tota, se on niinku ratkaistu selkeästi parlamentarismin äh, eduksi, eli, eli äh, pääministeri edustaa Eurooppa-neuvostossa ja sitten ministerit ministerineuvostossa. Mutta NATO-suhteen se on vähän monimutkaisempi, että siinähän on niinku monen äh, molemman tason edustusta, eli äh, presidentti äh, on määrä edustaa huippukokouksissa, mutta sitten on näitä. Erityiskokouksia, joissa sitten puolustusministeri ja ulkoministeri, mm. mahdollisesti myös muut ministerit edustaa Suomea. Ja ehkä se keskeinen, kun tullaan tavallaan joukkojen päämajan valintaan ja tämän tyyppisiin kysymyksiin, se on minusta aika ongelmatonta. Mutta kuten me ollaan nyt Euroopassakin nähty, niin se keskeinen haaste meidän puolustuksellehan liittyy ennen kaikkea nyt niin kuin materiaalituotantoon. Sitä pitäisi saada kasvatettua merkittävästi. Jos tätä ongelmaa ratkaistaan ää, Naton piirissä, niin... Totta kai siinä on haasteita, että jos Suomea edustaa presidentti, jolle ei ole mitään budjettivaltaa, mm. niin mikä on sitten tota, ää, ää, minkälaisia lupauksia hän sitten voi tehdä Naton piirissä näis, näihin, näihin kysymyksiin liittyen. Ja sen takia ää, mä uskon, että tämä on yksi syy, miksi nämä monet näistä ehdokkaista ei ole halunnut lähteä painottamaan sitä taukoa, vaan mm. pikemminkin sitä yhteistoimintaa. Että tässä ei ole mitään että me pystytään menemään nykyisillä valtarakenteilla, nykyisellä perustuslailla, tässä ei ole mitään ongelmaa, TP-utvassa sitten sovitetaan kannat yhteen ja se on, se on selvä. Mutta totta kai on myös selvää, että meidän järjestelmän pitäisi pystyä myös reagoimaan kriisitilanteisiin ja sitä pitäisi suunnitella myös osittain äh, sellaiset skenaariot edessä, joissa nämä ristiriidat kärjistyy ja kyllä tässä mielessä äh, meidän valtiosääntö on mun mielestä äh, ongelmallinen. Hmm. Niin tässä yksi sellainen jännite liittyy tähän tiedon saantiin ja, ja, siihen, että millä tavalla, jos presidentti edustaa, edustaa siellä, siellä huippukokouksissa NATO-pöydissä, niin tällä hetkellähän se tiedonsaanti sitten eduskunnassa, niin se on sen varassa, että presidentti, presidentillä on sellainen käytäntö, että hän informoi laajasti, että minkälaisia keskusteluja on käyty ja on epämuodollista. Niin, niin tai, kyllä. Niin, kyllä, niin, niin, kyllä. Eli, se, eli sitä ei ole, ei ole vielä institutionalisoitu. Mm. Ja tämä olisi tietenkin, ja tämä varmasti onkin siellä, on siellä asialistalla miettiä, että millä tavalla tämän tiedonsaantioikeuden, miten se pitäisi institutionalisoida ja, ja minkälaisia käytäntöjä siihen rakennetaan, koska on hyvin mahdollista, että me ollaan tilanteessa, että presidentti, Syystä tai toisesta ei informoi laajasti siitä, että minkälaisia keskusteluja hän käy tuolla kansainvälisillä areenoilla, ja sehän on valtava ongelma silloin meidän, meidän parlamentarismin kan, kannalta, että siellä on sitten tällaisia tiedollisia aukkoja, että, että mistä on sovittu ja millä tavalla se asettuu tähän Suomen ulkopoliittiseen linjaan. Tämä on vielä ikään kuin ratkaisematta. Mm. Tässä meillä on kuitenkin niin kuin historiallisesti ulko- ja turvallisuuspolitiikka on Suomen politiikkalohkoista se, jossa sitä niin kuin parlamentaarista yhteisymmärrystä on kautta aikojen viljelty kaikista eniten. Ja siinä mielessä juuri nämä ongelmat, joita Timo ja Johanna toi esiin, niin, niin on semmoisia, joita varmasti pohditaan ja jotka täytyy jollain tavalla ratkaista, koska ne kun tähän politiikkalohkoon liittyvät kysymykset on semmoisia, että jotta ne, niissä olisi niin kuin myös eteenpäin katsottaessa niin kuin tulevaisuuteen meidän liittolaisten tai yhteistyötahojen kannalta ennustettavuutta, mm. niin, niin sillä täytyy niillä ratkaisuilla täytyisi olla myös niin kuin parlamentaarinen pohja tai että sen täytyisi olla niin kuin jollain lailla taattu, että niistä on keskusteltu myös laajemmin. Niin, niin, että varmasti tähän. Tähän niin kun tullaan ö, tässä mielessä sitten myös, myös puuttumaan, eikä ehkä ö, pelkästään nojata siihen ö, historiaan, että ennenkin on niin. näistä asioista oltu yhtä mieltä. Viimeisenä presidentin rooliin liittyvänä kysymyksenä haluaisin kysyä teiltä elinkeinoelämän valtuuskunnan tuoresta kyselystä, jossa presidentin toivotaan puuttuvan erityisesti kriiseihin ja, ja niissä toimivan jopa valtaoikeuksiensa yli. Mistä tämä kertoo? varmaan kertoo aika paljon, Johanna mainitsi jo tuossa aikaisemmin, poliittisen kulttuurin. Ja suomalainen poliittinen kulttuuri on ehkä sellainen, jossa ö, semmoista niin kuin konsensusta ö, ihaillaan tai semmoista ristiriidattomuutta tai riidattomuutta jollain lailla ihaillaan. Me, meidän mielestä olisi kauhean kiva, jos meidän poliitikot, poliitikot tulisi jotenkin kauhean hyvin toimeen. Niin, niin varmaan siinä se niin kun ajatus siitä, että presidentti on, on jokin ö, kaiken yläpuolelle ja ulkopuolelle asettuva taho, joka mm. sitten silloin kun ajat ovat kovat ja ankarat, niin, niin olisi sitten se, joka joka tämän niin kun riitaisan päivän politiikan yläpuolelle sitten asettuu. Mm. Mutta se, että toki tietysti näin niin kuin demokratian näkökulmasta se on hyvin, hyvin niin kuin kyseenalainen ajatus, että, että sitten niin kuin luovuttaisimme ilomielin yhdelle henkilölle sitten valtaa. Niin, ehkä, ehkä jotenkin hahmota niin, että 1900-luvun alusta lähtien se kysymys demokratiasta on, on jollain tavalla kytkeytynyt tämän tyyppiseen mielikuvaan, että demokratia on hidas ja se on tämmöistä niinku keskustelua ja se ei saa päätöksiä aikaan. Ja yksi keskeinen ratkaisu siihen on ollut jonkinlainen niinku vahvan johtajuuden idea tai jonkinlaisen niinku aristokraattisen perinnön jatkaja, on joku tyyppi, joka sitten edustaa semmoista niinku puhdasta tahtoa hmm. ja, ja niinku poliittisen järjestelmän kykyä toimia poikkeustilanteessa. Mä ehkä pidän sitä siihen mielessä niinku eri, erityisenä, että Mä ite koen, että meillä on Suomessa kuitenkin viime vuosien aikana otettu nyt aika kriittinen tai tämmöinen revisionistinen suhde Kekkosen aikaa, joka Suomessa kaikkein selkeimmin edusti mm. tuota ihannetta. Ja, ja tuntuu, että me nyt katsotaan sitä, sitä aikaa ja sitä niin tietynlaista sooloilua ulkopolitiikassa ja entistä kriittisemmin silmin Ja siinä mm. mielessä toi, toi tulos on ehkä vähän jännitteisessä suhteessa sen kanssa, mutta, mutta kyllä, kyllä sillä... On musta niinku, ikään kuin perintö, perintö niinku eurooppalaisessa demokratia- ja poliittisessa keskustelussa. Niin siinä on tuo perintö ja sitten vielä tämä erityinen suomalainen, ehkä kulttuurinen uskomus siitä, että meillä on hyvä Herra Onni. Tämä kytkeytyy tähän niinku instituution voisi sanoa presidentin figuuriin ja, ja usko siihen, että presidentti pystyy olemaan sellainen vakauttava voima suomalaisessa politiikassa. Tämä tuli ihan kiinnostavalla tavalla esiin korona-aikana. Muistetaan silloin, kun presidentiltä tuli tämä nyrkkiehdotus, niin, niin sitä myöhemmin tulkittiin sellaisena vähän tähän tapaan, että, että, siellä, siellä poliitikot kiistelevät keskenään ja presidentillä oli tarjota sellainen selkeä ja kova ratkaisu, joka olisi ollut toimiva, mutta se ei kelvannut. Eli siinä oli se, sellainen, se perusasetelma jotenkin, se, se näkyi siinä, että millä tavalla tätä nyrkkiehdotusta, miten sitä kiiteltiin ja, ja petyttiin, kun se ei, se, ei, se ei kelvannutkaan. Ja se, että se tuli presidentiltä ja se tapa, jolla se esitettiin, niin siinä, siinä hyvin mun mielestä pelattiin näillä kulttuurisilla oletuksilla ja, ja tällaisilla vakiintuneilla käsityksillä äh, vallan eri instituutioista ja, ja myös demokratiasta. Jenni Karimäki, Timo Miettinen ja Johanna Vuorelma, kiitos.